Joo, no ihan mielenkiintoinen nyt päästä tuohon Nurmelle ja tota, eile käytiin siellä harjoittelemaan ja tota, vähän tuntumaa. Sanotaan näin, että olisi varmaan jossain vaiheessa vielä vähän paremmaskin kunnossa. Ihan kiva ja päästä nyt kotikentällä ekan matsi vetää, niin silleen hyvä fiilis. Joo, no ehkä ennemmin on katsottu noita Sportinkin niin tuoreempia pelejä, että se oli vähän pienellä kentällä ja molemmilta vähän puuttu pelaajia, niin ei ehkä siitä hirveästi niinkään. Että lähinnä noista muista matseista katsottu sitä meidän valmistautumista. Kyllä me ainakin siinä uskos ollaan, että siellä on. Ja tota, niitä on tossa kaiveltu ja ei niitä voi tietysti tässä olla.